Morjens! Se on keskiviikkopäivä nyt ja nyt ollaan ikkunan nostossa. Meillä on tämmönen pyörivät piikit ja sitten siellä on tuommoinen jipi on tuolla päässä. Kun on tosiaan, niin tuonne kolmanteen kerrokseen pitäisi meidän saada se ikkuna nousemaan. Ja on tässä nyt muutama jo asennettu näitä, että ihan hyvin on onnistunut, että imukupilla asennettaa. Mutta nyt ollaan tässä alakutekijöissä, että otetaan sitten tähän vähän lisää materiaalia. Lähdetään kokeilemaan, miten se nousi. Tässä pitää olla aika varovasti liikkeettä, ei näiden lasien kanssa ei passaa osua. Irti tuosta aina tuosta talosta. Tuonne sisälle lopulta. No niin, sieltähän se ikkuna läpi tulee. Tuolla yläpuolella ei hirveästi ole tilaa, kun on noin kote. Varmaan näette. Joo, eli se on ollut tämän viikko sitten tuommoisia lasiasennushommia, niin kuin videolta nyt näkyy, minkä äsken katsoitte. On ollut kyllä ihan mukavaa taas, että ja hyvin on onnistuttu tosiaan niissä, että ikkunat on mennyt paikalle ihan yllättävän niin hyvin, että iso apu on ollut tuosta meidän kääntyvistä piikkeistä ja sitten tuosta nostoapuvälineistä. Että varmaan jatkossakin nostetaan tuolla konstin vielä ikkunoita. Siinä nyt on vähän teille, että näette, että mitä on tuo ikkunan nosto tuommoisilla välineillä. Mutta eipähän siinä ja morjensta.